Vittu, kun ei mua kiinnosta, tiedätkö? No. Mitä jäljellä? Ei Viira, huumeet, tää näin. Mutta ei huumeet. Vittu, myy itses huumeet, saatana, vaikka neekeri. Minkä takia me ei ole... Sen takia, että sä tänne pakkaseen. Mä en käynyt vittu mua tonne vetäkö. Mitä vittu mä oon mun kautta? Ole hyvä. No hepe, hepe ja kusipäi sinne. Au. Varkut päällekkäin. No kai vittu saatana, eikä...